Hyviä te nousti. Siis mä oltiin... Oli ne hirveästi häviöitä. Niin alussa. Niin. Mut me oltiin 19-16 johossa. Ai olitte! Ai ai! Sitten tuohon kantarilässä viimeinen ihan pinnasta. Ei, niin se. Ai ai ai. Oli suuru. No niin. No, grilleriä kato. Eikä tää ei oo. Se. Se on just näin. Hös. Tuliko voitto? Tuli. Mutta Nikolla lämpää käsi ihan hyvin. Hyvä. Hyviä, säkin pommit muutama. Joo, parin taas vetää. Oli kiva, kun ei oikein tullut torjunut. Tai sitten niin. Tuli, niin tuli niin myöhässä. Joo, kyllä. Pääsee vähän tykittelemään. Niin, hyvä nosto. Sepä. Kyllä. Kelihän on kyllä. Tuli nyt hyvä keli. Joo. Näytti vähän. Voihan se tästä vielä räjähtää. Joo. Arvi just Roope ja Makan kannalta. Joo. Sateen takia oli nyt vähän semmonen peruutus. Ai ne sateen takia peruutus? Joo. Oikeesti? Joo. Ei jumala. Ei oikeesti. Ei. Se on jo vähän. Sitä joutui jo vähän kuittaa. No joo. Peruutko sateen takia? No joo. Henri kysyi mua niin. Jo peleille sunnuntaille, niin. Että Masa on tulossa sunnuntaille pelaamaan. Joo. Mä mietin, että eikö sun lauantaille varmaan ihan kovat pelit, että eikö niin. Hapota yhtä. Niin. Sit tuun tänne ja pojat niin. On perunut. Vittuu. Just. No niin. Joo. No, tää on tämmöstä. Kyllä kaikki on mahdollista tässä lajissa. Näköjään. Voi. Sateen takia. Voihan tästä vielä räjähtää, mutta kuitenkin, tässä nyt jo pari peliä saanut ihan hyvässä. Ennustuksia voi kyllä yhtään luottaa koskaan. Eilikin oli täydellinen pelikeli. Satoi vähän aikaa ja sitten olikin ihan täydellistäkin pelikeliä. Joo. Se tuulee nyt vissiin tuolta. Kyllä. Joo, ihan täydellinen. Joo. Keskustassa voi olla aika karunkin näköistä, mutta... Kyllä. Mites tää peli menee? Hävisivät eka erän tuo Tuomas ja... 21-19. Oli tiukka. Johtivat vielä 19-16 ja sitten vähän pikku notkaussi. Aika klassinen. Se. Näitä sattuu. 19-16. Joo, aina. Joo, ei se tekee. Hyvä silakka! Yeah.
Varo. Все равно, Таня, бери любую и сиди сюда. Мою безуху и мою способность перебегать в работе.
Milloin sä
Onko se ikinä ollut kun on sen saaja? Mutta ei se kenenkään. Se ei ole mennyt. Mutta nyt menee. Ja se ei ole kuusi, ei ole niin taitava. Se on. Mä lyön yli. Katoppa.